oikeastaan jo siinä vaiheessa, kun muutettiin Otaniemeen, niin oli tuo metron tulo odotuksissa. Että se pieni haitta on, että metroasemalle kotoa on pikkusen pidempi kävelymatka kuin nyt lähimmälle bussipysäkille, mutta toisaalta mä olen harrastanut sillä tavalla hyötyliikuntaa, että useinkin olen kävellyt pari pysäkin väliä, että olen kävellyt tuonne Lehtisaareen asti sinne pysäkille, enkä mennyt lähimmältä pysäkille. Kun tulin eläkeikään, niin odotin, että joukkoliikenteessä olisi niin kuin eläkeläistaksoja. Ja VR:llähän on ihan kauniisti lippuja puoleen hintaan, mutta HSL:llä ei ole mitään alennusta. Se on semmoinen hämmästyttävä asia, koska kyllä se vaikuttaa eläkeläisillä siihen, että mitä liikennevälinettä käyttää. Tämä Otaniemi on vähän erityinen sikäli, että täällä on bussissa aika paljon opiskelijoita ja opiskelijamäärä, mikä täällä on, niin se takaa tiheen liikenteen varhaisesta aamusta myöhäiseen iltaan.